Ototko Ville noppahaasteen vastaan? Totta kai, mä otan kaikki haasteet vastaan. Pistä nopaten. No, jos osaat sen itse päättää. Backhand. Driver. Tää ei nyt oikein tunnu reilulta. Jotta tais reilua, niin mä annan Villen päättää sen driveri. Firebird. Tätä mä en saa kyllä lentää suoraan, että katsotaan mitä tästä tulee. No niin, no siinä oli jo yritys. Takas rolleri kulma. Kakkosringistä. Onnittelut häviäjälle.